Hei, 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 mikä, mitä, joo, hei kaikille teille luonnonläheisille ihmisille. Tänään minä lähden, siis jos ei kukaan ole minua vielä seurannut niin, tai tutustunut minuun, niin olen Jouko täällä näin luonnon antimissa, liikuskelen yksinään täällä. Ja joo. Kuvailen lähinnä itseäni luonnon helmassa ja kun teen pitkiä kävelyreissuja yksinään metsässä, niin ajattelin, että nyt olisi korkea aika näyttää niitä muillekin, että ei vain itselle arkipäiväisiä asioita siis, elikkä ihan arkipäivää minulle, ettei niinku sen ihmeempiä. Tällään päiväkirjan tapainen videoesittely, mutta pidemmittä puheitta. Ajattelin, että voitaisiin hieman sellainen pieni videomuotoinen pätkä kuvata vaan, että lähden nyt kävelemään tästä näin ja katsotaan, mitä luonto meille tarjoaa tänään. Ehkä jotain, koska luontohan on, kuten tiedätte, arvaamaton. Ei sitä ei kukaan pysty selättämään eikä voittamaan, että you know, että okei, tarvitsen. No niin, hei, nyt lähdetään. Ajattelin, että tästä päivästä tulisi sellaisen niinku vähän satumainen sellainen niinku rellimetsä, että täällähän on, niin kuin kuvasta näkyy, niin tällaista paljon puista, puulta ja tällaista sammalta, ikivihreää, kaikesta tämmöstä. Mut mitä? Katsos. Ei voi olla totta. Tämä on uskomaton näky. Aivan uskomaton. En voi, täytyy mennä hiipiä hiljaa. Tää on niinku, tää on jotain niinku aivan satumaista. Heti niinku näki, kun tänne tuli, että täällä tapahtuu jotain, että joo, nyt ollaan hiljaa. Näin ilmeisesti nää lajit on tällaisia, että nää pelkää. Nää hirveet pelkää joo, että nää tulee ihmisten luokse ja näin. No niin, joo, katsokaa tuota. Se on kotkasta tullut. Aivan uskomaton. En ole eläessä nähnyt näitä. Nämä eivät liiku Suomessa. Ei liiku. Että vaikka niitä kotkassa on näkynyt, niin ei niitä ole hyvin vähän. Hyvin vähän, joo. Mutta täytyy kyllä sanoa, että ei nyt sinänsä mitään vaikuttavaa tossa nyt ole, että aika niinku tollaan antiin. Aika paska. No ilmeisesti kuollutkin, kun ei se mikään liiku tossa noin. Ihan ihme. Ihme. Just joo. No, tällaista ei välillä on, että en jaksa näitä juttuja. Mä yritän joskus vähän liikaa, mutta ei tässä tuu niinku mitään. Mä vaan kävelen täällä vaan ja en mie... Ihmessään. Mitä katto. Mikä se täältä löytyy? Koronalepakko. Jumalauti. Kato. Sekin on onneksi kuollut, että ei niinku. Ihan niinku tällä ihme. Mene hittoon. Joo, mutta ei siis ei tää mitään tapahdu oikeesti. Tää on aika paska. Paska mettä, ettei meillä elää hittoa täältä ajan perseestä. Ei, en tässä ole mitään vittu. Ihan paskaa.